No niin, tervepä terve, minä olen Lötsy, tai miten haluatte sen siellä Trollingin Finland-kanavan katsoessa lausua. Ja pelataan nyt Akinaattoria. Tää tulee varmaan kanavan ekaksi videoksi sulta pastin, niin on tulossa muitakin videoita, että nickname hahmolle. Etitään nyt vaikka ekana MR Tuomo, koska se on sellainen kova äijä. Tuomo. Okei. 2-1. Amen. Play. No. No. Yes. Yes. No. No. Ei. Yes. Ei. No vähän. Ei. No ei. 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 Jees. Jees. Kato. Mitä? I think of MR Tuomo. Fat. Okei. Play again. Ketäs nyt etittees? Etään nyt vaikka sit joku... PewDiePie. Jees. Jees. No. Eikö se oo USAs? No. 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 Jees. No. I don't know. No. No. Yes. Play card games. Ei se. Ei. Yes. Ei. Felix PewDiePie Kjellberg. Kyllä. Se on Felix Ulf Arvid Kjellberg. NS PewDiePie. Kova äijä. Joo, että tästä taisi olla tällä pien hiljainen video, että ei oo muuta, että kokeilkaa Akinaattoria, jos et oo vielä kokeillut ja niinpä. Se olisi nyt hyvää päivän jatkoa.